Terve! Sulla on nälkä, mulla on nälkä, kaikilla on nälkä. Tehdään peltipurkerit, niin homma hoituu. Ja sikäli mikäli ennätit jo alkaa miettimään, että mitähän siihen peltipurkeriin nyt oikein tarvitaan, niin vastaushan se tulee tässä. Ensinnäkin tämmösiä pehmopaloja. Nää on Pekan leivän leipomia. Sitten on vähän jo pikkusen maistettukin. Pitihän se nyt testata, että varmasti on hyvää, ja hyvähän se oli. Tämmöstä kosmopolitaan rapea, raikas ja makea salaattia. Sitten on 2 tomaattia, jotka on valmiiksi jo slaissattu tuohon. Niiden vierestä löytyy saman kohtalon kokeneet punasipulit. Tässä oli 1 semmonen iso punasipuli. Tuosta löytyy aito cheddar originaalia ja sitten jauhelihaa. Tää on kevyt jauhelihaa sikanautaa. Ja tätä cheddaria mä en oo vielä maistanutkaan kertaakaan. Tai joku tämmönen Jukolan juuston aito cheddar. Mä oon yleensä käyttänyt niitä koskenlaskia sulatejuusto tyyppisiä viipaleita, mitkä on yksittäispakattuja. Ne on ihan hyviä, mutta vähän vaihtelun vuoksi niin olisi hyvä välillä kokeilla vähän muitakin. Sitähän siinä on ihan perusmausteet, jauhelia, mauste, suola, ketsuppi, Thousand Island, salaattikastike. Ja tää on kans mulla nyt ihan uusi juttu. Tää Felix Street Kitchen, joku tämmönen burger dressing. Tässä ainakin kovasti kehutaan, että paras kaveri hampurilaiselle. Siitä nyt mä vähän ajattelin, että jospas tää nyt sitten olisikin paras kaveri hampurilaiselle, että kokeillaan tässä. Ja vanha hyväks havaittu aioli, majoneesi. No ei tää sitä vanhaa on vielä, ihan on päiväykset voimassa 19.11.2020 asti. Eli hyvin, tätäkin on syöty, jotta ei paljon tässä jäljelläkään, niin pistää kaikki lopuksi. Sellaisia on meidän raaka-aineet, ja toi pihvihän meidän on tehtävä ihan ensimmäiseksi tuohon hamppariin. Ja tässä vaiheessahan se uuni on hyvä laittaa lämpeämään viimeistään tuohon 200 asteeseen. Ja räytellään vähän mausteita tänne. Siinä toiselle puolelle. Vähän levitetään tätä pihviä. Pikkusen vielä lisää noita mausteita tuohon. Tää niitä tulee varmasti tarpeeksi. Noin, siinä on toi pihvi nyt läpsytelty valmiiksi ja maustettu. Ja voi vähän mallata suunnilleen. Kun katsoo tätä leivän kokoa, niin se on aika hyvän kokoinen nytte. Toi 400 grammaa riittää, jos on tämmönen vajaa tää leipä. Tähän kuuluisi vielä yksi rivi tähän peukalon kohdalle näitä tyynyjä, mutta siitä kun on maisteltu, niin se on vähän vajaa, niin toi 400 grammaa riittää oikein hyvin jauhelihaa. Jos olisi täysleipä, niin varmaan joku 600 grammaa voisi olla riittävä, koska toihan vähän kutistuu tosta toi pihvi. Jaha, uuni näyttäisi olevan lämmin, ei muuta kuin pihvi vaan sisään.
paistoajaksi tälle pihville voisi heittää tuommoisen noin 20 minuuttia. Nyt kun tämä pihvi on paistunut noin 10 minuuttia, niin mä lisään tänne näitä sipuleita, että nää kerkee kans vähän tuossa kypsymään. Ja ei muuta kuin takas uuniin vielä. Niin, nyt meillä on pihvi siinä valmiina ja käännetään toi uuni tosta pois päältä. Seuraavaksi pitäisi tää meidän hampparisämpylä puolittaa. Kokeillaan, miten se tällaisella fileointiveitsellä onnistuisi. Menisikö se tosta noin? Sehän onnistui vallan näppärästi. Tänne pohjaan mä pistän näitä tomaatteja tästä. Jaha, olikin vähän toisissaan kiinni vielä. No niin, nyt siihen kovin kauniisti asettuna, mutta onpahan nyt kuitenkin. Täräytetään vaikka tätä aioli-majoneesia tänne näitten kaveriksi. Siitä noin. Seuraavaksi pihvi. Pihvin päälle töräytetään vaikka tätä feiliksiä. Salaatinlehteä siihen. Sitten höylästään tätä aitoa cheddaria siihen päälle. Oi. Tää onkin hyvin murenevaista sorttia. No miten tää nyt voi hyvänä aika? No nyt on aitoa cheddaria siinä ja pistää vähän Thousand Islandia siitä. Ja ketsuppi. Ketsupin mä töräytän tähän kansipalaan. Viisiin. Ja sitten vielä hetkeksi aikaa tuonne jälkilämmöllä uuniin lämpöllä. Ja todellakin siinähän se koko komeus nyt pötköttää. Ai vitsi, kun toi peltikin on lämmin. Pitää ottaa tuosta vähän patalappusta käteen, että et polta näppiä. Tostahan se on helppo leikata noita niin sanottuja katkoviivoja myöden. Ja siinä. Ai että. Että. Nyt oli niin kauhea kiire päästä maistelemaan tätä burgeria.
Sitten kerran myös essuun kattaa pois, mutta kyllä se siinä mukana pyörii. Miltä tää näyttää? Miltä näyttää? Kyllähän tää ihan burgerin mittasuhteet näyttäis näyttävän oikein hyvin, mutta mites toi maku? Otetaan lisäanalyysiä. Aha, siinä olikin pelkkää sämpylää nyt tällä kertaa. No, paistetaan sitä. Tässä on pieni pelon ajatus heräs jo mieleen, että toi ei varmaan tuossa ihan kovinkaan vaan tuu happanemaan toi peltiburgeri. Pitää syödä vielä, kun sitä on tarjolla. Mutta hei, nähdään ensi kerralla. Kiitos kun katselit videon loppuun asti ja ei muuta kuin moi moi! Ai, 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 ai.